aikamoinen viljavuusanalyysi on niin kuin hyvä tapa lähestyä tähän. Ja sit, se mikä siinä on hirveän hyvä, niin on se, että asiat on jaettu jonkinlaisiin viljelyskulkkiin. Siinä on niin kuin vähän jaoteltu, mikä on hyvä, mikä on huono, mikä on sitten välistä. Ja tavallaan viljelijän näkökulmasta, tätä asiaa me ollaan Osmo-hankkeessa tutkia erilaisilla mittareilla, mutta viljelijän näkökulmasta ehkä niin kuin hyvä loppu on sellainen, että se kuivuu tasaisesti ja nopeasti kylvökuntoon, muokkautuu helposti, on muheva, tuoksuva ja matoisa ja tuottaa runsaan ja tasaisen sadon. Eiks niin? Onks kellään yhtään tuommoista? On. Joillain on joitain. No on tosiaan kerrassaan hyvän mielen lohkoja tuommoiset. Niin kaikki toimii. Ja sitten kun tietää mikä on hyvä, niin sitten voi ruveta peilaamaan sitä, mikä milläkin lohkolla piiputtaa, miksi tää ei ole hyvä. Jos tätä haluaa katsoa vähän niin kuin analyyttisemmin, niin voi ajatella, että tämä ensimmäinen liittyy vesitalouteen, tämä toinen liittyy maan rakenteen, kolmas liittyy elävyyteen ja neljäs liittyy kasvuun. Kasvut on kyllä bioindikaattori, tietty kasvukunnosta. Ja meillä on tosiaan viljavuusanalyysin puolella, meillä on viljavuusluokat. Meillä on esimerkiksi sinkin osalta, tiedetään, että minkä rajan yläpuolelle kun mennään, niin me ei saada enää satovastetta, niin me ollaan siinä hyvällä viljavuusluokalla. Sitten tyydyttävällä viljelysluokalla saavuttaa 95% potentiaalista sadosta, ja sitten kun menty huonolle, niin on menetetty jo puolet sadosta. Tämä on tavallaan niin kuin, tätä ei hirveän usein tätä viljelysluokkien niin tulkintaa esitetä, mutta ainakin teoriassa se olisi pitänyt silloin, kun ne on aikoinaan tehty ne viljelysluokat, niin tehdä tällä tapaa. Ja nyt se olisi aika kiva tietenkin, että meillä on samanlaista viljelysluokkaa kaikille muillekin asioille, maan rakenteille. Milloin me tiedetään, että maan rakenne on niin mäsä näin, kun menee puolet sadosta? Ei valitettavasti ole ihan sillä tavalla, mutta mä yritin vähän niin kuin tehdä luokittelua tähän. Ja yksi taustahuomio tässä on se, että samalla tavalla, kun me menetetään satoa siinä, että viljavuudessa joku on punaisella, niin me menetetään satoa myös siinä, jos maa on tiivistynyt. Meillä kävi Osmo-hankkeessa viime talvella Thomas Keller tuolta SNU:lta ja Sveitsistä esitti niiden pitkäaikaiskokeilta, missä ne oli kattonut niin kuin lohkoja, joissa osa lohkosta kasvaa huonosti ja osa kasvaa hyvin, ja sitten ne oli yrittänyt purkaa, mistä se johtuu. Ja isoin selittävä ero oli veden läpäisy ja tiivistyminen. Ja sitten huomasi semmoisen aika merkittävän jutun, että keskimäärin satotasoerot hyvän ja huonon lohkon osan välillä niin on noin 30%. Mikä on jo jonkinmoinen sadon menetys. Ja tämä on keskimäärin, se oli siis oli hyviä vuosia, jolloin satoi kahden viikon välein tasaisesti kivasti 25 milliä pehmeästi. Ja näin vahinkoja ei näkynyt juurikaan, ja sitten oli vuosia, kun satovahinko oli lähes täydellinen. Keskimäärin 30%. 30% kuulostaa tosiaan ihan jopa alennuskupongilta, mitä se meinaa viljelijälle. Ja se meinaa sitä, että mä nyt ihan harkoida, paljonko vaan kasvukunnosta kannattaa maksaa, että se olisi kunnossa tai kuinka paljon heikko kasvukunto maksaa. Jos on 100 hehtaarin tila, jossa hyvä sato olisi 8 tonnia hehtaaria. Se on oikeasti hyvä sato, missä mikään ei rajoita kasvutekijää. Siellä on viljelys, kaikki vihreä rakennettu, kaikki erinomaista. Ja jos siitä lasketaan toi 30%, niin se on 2,4 tonnia hehtaarilta. Jos viljelijän hinta on 150 tonni, niin tämä on 360 per hehtaari per vuosi. 100 hehtaarilla 36 tonnia vuodessa, ja jos olettaa karkean investointikertoimen 20 tai laskevat 20 vuodelle, niin se on tuonne pyöräisesti 720 000 euroa, mitä viljelijältä jää saamatta voittoa sen takia, että pellot ei kasva kunnolla. Toisaalta se voi ajatella, että tuon verran kannattaa maksaa siitä, että 100 hehtaarin pelto saa peltoon lohkonsa tittoon kuntoon, jos meillä on hyvin huonossa kunnossa. Ensimmäisen kerran laskintaisena päädyin laskemaan se uudestaan, koska olen ihan varma, että tässä on joku lasku, että ei voi mennä näin. Kyllä se käy kalliiksi heikentynyt kasvukunto. Ja sen takia siihen kannattaa perehtyä. Ja teillä olette jo näytteitä ja kaivettu kuoppia, niin siinä on paljon jo menty eteenpäin. Miltä hyvä viljavuus sitten näyttää näin mielessä? Mä yritin vähän harkoida viljavuusluokkia. Ja nyt kun mä käyn näitä läpi, vähän niin kuin näitä eri osa-alueita hyvästä kasvukunnasta, niin te voitte miettiä, että onko teillä lohkoja, jotka putoaa tänne viljavuusluokkaan huono. Eli koska jos on, niin niille kannattaisi tehdä jotain ihan taloudellisista syistä. Vesitalouden tasolla me toivottaisiin, että
Kun sataa rankasti, vettä on pinnalla, ei juurikaan. Se on ihan ok, jos on puoli päivää näkyy vettä pinnalla. Se, että vettä näkyy pellon pinnalla useita päiviä, tarkoittaa, että siellä on jotain sökönä. Veden pidättyminen pitäisi mennä niin, että kun sataa tai se on sulamiseksi, niin vesi pidättyy kasvien käyttökelpoiseen muotoon, ruokamultakerrokseen ja pohjamaan. Eli se jää vaan siihen ruokamultakerrokseen ja vetä sitä. Ja pahin tapaus on se, että sateen jälkeen käy kaivelemassa sieltä ja sieltä löytyy kerroksia, jossa vesi seisoo. Saako Tomas kysyä, että tämä veden seisominen pellolla nyt lokakuussa, kun tuli vettä niin kuin sen 100 milliä putouspäivässä ja sitten oli kylmä, niin kyllähän niin kuin ne vedet seisoo siellä vielä tällä päivänäkin osittain. Mutta onko se sitten merkki, että se on huono se pellon rakenne niistä kohdista? Se tarkoittaa, että siellä on jotain mäsäne. Salaojituksen pitäisi hoitaa, Suomessa on mitoitettu, että se on 8 milliä päivässä laskee veden pinta. Jos se on tilanne ihan keskikesällä niin semmoinen, se kyllä häviää, mutta kun nyt on kylmää täällä, niin se seisoo siellä, mutta se on sitten se merkki, että niin se on huono. Se ei pääse pois. Joskus se sieltä voi olla tilanne, että ei voi korjata, jos meri tulee vastaan. Sitten se varmaan voisi korjata. Sitten jos meri tulee vastaan, niin ratkaisu, että poistetaan Tanska. Ja, se on vähän isompi projekti. Tällainen kun vesitalouden kannalta reunaojien ja niskaojien pitäisi olla sellaisia, että ne estää ylimääräisen vesien pääsyn pellolle. Jos on koskaan liian matalat, niin me ollaan huonossa viljelytuloksessa. Laskulaukot pitäisi tarkastaa ja säädetään tarpeen mukaan. Vähintäänkin niissä pitäisi olla riittävä kuivua rasvaa yli 20%. Jos ne on hukassa tai tukossa, niin satotaso on huono. Samoin laskuojat, ne pitäisi merkkaa suunnitelmallisesti, jos ne on tukossa tai liian matalia, kun ollaan huonossa viljelytuloksessa. Tuliko kelle käyttää mieleen? Ai niin, se lohko siellä. Ehkä. Onneksi olkoon, se on loistava investointikohde. Pienellä panostuksella saa satotasollisen. Maan rakenteen kannalta me haluttaisiin, että se maa olisi niin sanotusti kukkamultaa 35 sentin syvyyteen. Siis pyöreitä muruja, pinnassa karikkeita peite, hienoja pyöreitä muruja, paljon niitä. Maan kauttaaltaan täynnä pyöreitä muruja, jotka olisivat toisissa liimaantuneita. Ei selvää eroa pinta- ja pohjamaan välillä, vaan vaihtuu vähitellen eikä selviä kerroksia. Paljon juuria. Sitten jos nämä pellot on sellaisia, että on kuorettuneita kokkareita, kokkareisia, vaakkusia, harmaita, tai sitten löytyy vaakkuuttaista tiivistystä rakennetta, niin me tiedetään, että ongelmia kannattaa korjata. Satotaso on muuten heikko. Sitten elävyyden kannalta. Niin me haluttaisiin siis oikeastaan niin maan biologisen aktiivisuuden kannalta hirveän hyvä testi on murukestävyystesti, jonka voi testata ihan vaan sillä, että ottaa maamurun, pudottaa sen veteen, antaa se olla vähän aikaa ja rahistaa, katsoa mitä tapahtuu. Jos ne murut on sellaisia, että ne ei hajoa viettämisessä, niin onneksi olkoon, teidän maan mikrobiologinen aktiivisuus on korkea, tai sitten pudotte sen kiveen. Mutta johtuu kyllä näistä vaihtoehdoista. Me toivottaisiin, että pelto on saksi kunnossa, että se ei liety vaikka sitä yrittäisi. Se riittää, että pelto ei liety pelto-olosuhteissa. Ja se, jos se rupeaa liettyä helposti, niin se kertoo siitä, että sen kestävyys on heikko, niin peltoinen aktiivisuus on alhainen. Toivottavasti pelto tuossa syvältä, perunakellarimaiselta ja sinäiseltä. Sekin riittää, että on mieto, miellyttävä tuoksu. Sitten viljelysluokat lieroille. Tämä on ihan oikeasti, britit teki viljelysluokat lieroille tuossa viime vuonna. Se menee suunnilleen niin, että silloin kun lieroja on yli 4 lapiollisessa, ja siellä on myös kastelieroja, niin lierojen lisäämisellä ei saada satovastetta. Siihen saakka, että niitä on vaan esimerkiksi 2-4 joka lapiollisessa, niin sitten saadaan satovastetta. Onko kenenkään pellut siinä kunnossa, siellä on yli 4 lieroa lapiollisessa? Hyvä. Sattuiko mansikkahuovia poistin, niin oli semmoinen 0,5 alue, niin oliko se sitten vesitilanne vai mikä, mutta siellä oli kymmeniä kastelutyöviä. No, et katsotaan kun kaa nimiä. Ajautunut siihen, mutta se oli semmoinen näky, että ollaan ihminen. Joo. Olis kukaan tehnyt sinappikoetta pellolla, kaadetaan sinappia ja katsotaan mitä tapahtuu, joo. Parkasen saanut vastuksen. Joo. Ne on parhaimmillaan aika hurjan näköisiä, jos lieroja rupeaa vaan tulee, että maasta sielläkin rupeaa pelottaa.
pellolla kulkeminen, kun niitä vaan tulee. Mutta tota, aika monella pellolla, kun näytän se esityksen loppupuolella, niin lieroja on tosi vähän. Eli tota, siinä on yksi tapa kehittää vastaanottoa. Me haluttaisiin oikeastaan biologisen aktiivisuuden kannalta se, että kasvijäte hajoaa erittäin nopeasti. Se on ihan ok, että kasvijäte on hajonnut ennen kuin seuraavan kasvin ravinteiden otto on uitussa, koska muuten kasvijäte hajoaminen kilpailee ravinteiden otosta sen tota, kasvin kanssa. Mutta se, että kasvijätteen hajoamisessa menee vuosia, esimerkiksi se, että kun kyntää pellon ja sitten sieltä nousee kynnyn myötä, edellisen kynnyn myötä tota, sinne haudattuja kasvijätteitä, niin sitten tietää, että tämä piiputtaa. Tämä ei ole hyvä tilanne, tämä on oikeasti huono tilanne. Sitten on toivottavasti hyönteisiä maassa, tai maan tota, niveljalkaisia olisi runsaasti. Sielläkin ei ole, että se on ongelma. Ja sitten tämmöinen tota, sinänsä mielenkiintoinen, että jos meidän maaperän elävyyden tasot olisi hirveän hyviä, niin me ei saataisi lannoituksella sadon lisää, koska tota, typpää vapautuisi riittäviä määriä joka tapauksessa. Ehkä fosforiosalta näin. Mutta käytännössä on ihan ok, että lannoituksella saadaan pieni sadon lisä, mutta jos meidän pelto on siinä kunnossa, että jos me ei lannoiteta lainkaan ja se kasvaa todella heikosti, niin sehän on niinku aivan normaalia, mutta se ei ole hyvä. Se on oikeastaan aika huono tilanne. Ja muutavuuden kannalta toivottavasti muutavuus olisi riittävällä tasolla ja kasvaa edelleen tällä hetkellä isolla lannoituspelosta, se on laskussa. Kasvun kannalta me tietysti toivottaisiin, että kun viljet kylvetään, kasvu olisi voimakasta alusta alkaen, kasvusto olisi tasainen, ravinnepuutoksia ei olisi havainnettavissa tai mitattavissa, sato olisi hyvä, ei kasvitauteja, viherpeiteala olisi korkea ja meillä olisi hyvin pieni kasvipeitteinen kasvukausi, niin että me hyödynnettäisiin mahdollisimman tarkkaan aurinkovalo ja muutettaisiin se osa, mitä me voidaan myydä. Siitä ei ole viljelijän ammatissa loppuolossa on kyse. Muutetaan aurinkovalo joskin, mitä voidaan myydä. Sitten tota, kuinka moni seuraa ravinnepuutoksia kasvustossa? Kuinka moni löytää ravinnepuutoksia kasvustossa? Tiedättekö te, milloin ravinnepuutokset näkyy kasvustossa? Paljonko sadosta on menetetty? Puolet. Eli niin kauan kuin, silloin kun ravinnepuutokset ei näkyy, niin mulla on oikeasti luokassa huono se ravinteiden otto kannalta. Tai ainakin näin tämä menee oppikirjoissa. Mä kävin yhdellä pellolla, missä tota, Etelä-Pohjanmaalla, missä se tyyppi oli saanut yli 10 tonnin kaurasatoja aiemmin. Sitten mä totesin, että sulla on muuten mangaanin puutosoireet tässä kaurassa. Aijaa, mielenkiintoista, pitää kyllä panostaa tähän. Mä en ole selvittänyt, saiko se nyt 20 tonnin kaurasatoja. Vähän epäilen sitä, mutta periaatteessa parempi tapa olisi se, että mittaisi lehtianalyysillä ravinteiden ottoa ja korjaadaan siellä ennen kuin näkyy puutosta. No. Heräskö ajatuksia? Onko teidän pellot hyvässä kunnossa, huonossa kunnossa, jostain väliltä? Tota, nyt sä voisit kertoa, miten noihin kaikki saadaan ratkaisut. Mä kerron sen ihan lopuksi. Voin mä kertoa sen nytkin. Niissä on ratkaisut sillä, että ensin selvitetään, miten se pelto on rikki. Tai ihan ensin hoidetaan perusedellytykset kuntoon. Ojitukset, esimerkiksi ehkä pahin on niin kuin se, mihin mä kohta tuun, on se, että kun ojitus on olemassa, mutta se on rikki. Ja sitten pellolta on tilanne, että 10 hehtaarin alueelta kerätään vesi johonkin yhdelle hehtaarille ja sitten se tupsahtaa sieltä ylös. Se on niin se ensimmäinen. Ja reunaajat, niska-ajat, salaajien toiminta, sitten se ei ole rikki. Kalkitus suunnilleen kohilleen. Sitten olisi edellytykset, kaikki olisi kunnossa. Sitten kun asiat ei ole kunnossa, niin ruvetaan kaivelemaan, että miksei se ole. Selvitellään, mikä siellä oikeastaan viivuttaa. Ja sitten ruvetaan kohdallaan niitä, kun se ei enää tota, mikä auttaa aivoa. Se matojen lisääminen. Matojen lisääminen. Miten lisätään matoja? Paskalla lisää. Madot, niin kuin kaikki muutkin eliöt, tarvii ruokaa, ilmaa ja suojaa. Niin lieroja saa lisättyä just sillä, että lisää mieluiten maan pintakerroksiin justiin orgaanista ainetta, sotkee sen vaan siihen pintaan ja sitten ei tuo niiden lierojen kotia, kun ne on aktiivisia varsinkaan siinä pintakerroksessa, niin esimerkiksi kyttävän. Sillä saa lieroja lisää tota, sapuskaa ja lopettaa niiden vaurioittumisen. Sitten jatkaa sitä vuodesta toiseen, koska jos kastelieroilla saattaa mennä 5-6 vuotta ennen kuin ne kannat tulee nousemaan. Eli... No ei.
Mut miten tätä kysymys sitten, miten näitä kehitetään käytännössä? Niin ja sitten tuossa oli ennakkokysymyksenä myös toivottiin, että miten ratkotaan luomussa kasvinsuojeluasioita. Ja se paras työkalu näihin on esittää kysymys 5 kertaa miksi. Tuossa on mun yksi oma pelto, jossa mä muistan miettineen, että siellä on ohdakin, että kasvaa yhdellä osalla peltoa kovasti. Sitten miettii, että miksi se kasvaa tolla osalla kovasti. Miksi? Mitäkään tuota lohkoa vaivaa? Yksi juttu on se, että siellä on iso kallioiden valuma-alue yläpuolella. Siellä on niskaa ja tukossa. Täällä on valtaa ja perkaa, mutta kuivavaraa ei 80 senttiä, vaan 30 senttiä. Löysikö täältä jotain keinoja ratkoa ohdakeongelmaa? Sitten toinen juttu, että kun laittu salaojakartat ilmakuvan päälle, niin huomasit, että se ohdakeongelma on kahden tämmöisen koko ajan alueella ja huomasit myös, että täällä on rinteeseen tehty lietekaivoja, jotka on viimeksi varmaan pelattu 50-luvulla. Eli ehkä pointtina se, että rikat monesti luonnossa ei oikeasti se ongelma. Jos ajattelee torjua ohdaketta tavanomassa tai luonnossa MCP-alla, avokesarolla, Fitfinnillä, niin se ei välttämättä korjaa sitä todellista ongelmaa, joka löytyy siitä, että ohdake ei kasva, kun kaura ei kilpaile. Kaura ei kilpaile, kun maa on tiivistä, kun ajetaan märkänä, kun ujitus ei toimi. Tämä on monesti tosi surkuhupa siellä niin kuin lopulta nämä ratkaisut, kun ne löytyy, koska reunaajien perku on nopeata ja halpaa. Ja tätä saa tehdä maailman tappiin sitten, eikä se korjaa sitä ongelmaa. Kaura ei edelleenkään kasva, vaikka ohdake voisi lopettaakin. Mutta nyt sitten, minkä tyyppisiä ongelmia on löydetty? Meille tuli tällainen raportti, mistä ja miten tunnistaa vaan hyvän kasvukunnon. Siis me katsottiin 8 tilalta erilaisia ongelmalohkoja. Mulla ei valitettavasti se paperisena, mutta se löytyy netistä. Niin, muutama tulos sieltä. Oikeastaan se lähtötilanne oli se, tuossa pitää kertoa se, että me etittiin viljelijöiltä ongelmalohkoja ja niille verrokkiin sitten hyvä kasvukunnon lohko sitten jostain läheltä. Ja me toivottiin, että saataisiin sellaisia lohkoja, mitkä ei mitenkään niin yksinkertaisesti rikki, siis tavallaan sille, että on veden alla tai salaojitus ei toimi tai pH on 3 tai jotain sille päin. Mutta kohta nähtiin, mikä niistä voisi viikuttaa. Meillä oli menetelmä se, että tutkittiin tosiaan, että ongelma lohkoja hyvin monipuolisesti ja sitten sitä verrokkia, että musta, mistä on kyse. Ja täällä on nyt punaisella on merkattu ongelma lohko ja vihreällä on merkitty hyväkasvunen lohko. Ja oikeastaan huomattiin, että täällä on niin joitain ongelmia, mitkä on hirveän yleisiä näin niin kuin aivan yleisestikin ottaen molemman tyyppisillä lohkoilla. Kemiallisella puolella niin boori, rikki, hyvin yleisiä, mangaanin puute, hyvin yleistä molemmissa lohkotyypeissä. Ehkä pH on niin kuin joko liian korkea tai liian matala, niin monella ongelmalohkoilla se on ihan selvä ero. Mutta yllätys oli tämä niin boorin ja rikin puutteen yleisyys oikeastaan noissa lohkoissa, koska hyvin harvo viljelijä määrittää booria maanalyysistä. Että kaikki määrittää boorin, kun on tarkoitus on sitten jotain. Ei kaikki tarvitse jotenkin. Miltä mitä olet määrittänyt, onko se ollut punaisia? Ei ole aina ollut. Okei. Okay. Olen pyrkinyt niin etsiä tuota just ongelmaa tiettyyn asiaan, niin just tuon boorin kautta. Ottanut niin jos osalta lohkoita boorin näytteen. Joo. Hyvä. Koska siis niin kuin Suomen tasolla, niin se on muistaakseni, onko se noin puolella lohkoista on boorin puutetta. Se on aika kallis se boorin määritys noissa viljelystutkimuksissa. On se, mutta miten se laskee, että jos on niin kuin yksi näyte kerran 5 vuodessa 5 hehtaarilta, niin ei sillä saa paljon mitään muuta. Loppuuko se per hehtaari kustannuksia? Et siitä mielessä yliopistopaketti esimerkiksi se boori tulee mukana ja kevennys. On ihan ok itse. Eli kemiallisen puolella, mikä on tutuin, niin sieltä se töyhyy vikoja tältä puolelta. Sitten biologisella puolella, niin lierojen määrää, siis ongelmalohkoilla lieroja oli riittävästi yhdellä niistä lohkoista. Lieroja oli tosi vähän myös niillä niin kuin hyväkasvuisilla lohkoilla. Et se on niin kuin yksi keskeinen ongelma. Sitten tietty kysymys on, että miksi on lieroja niin vähän, niin siihen löytyi sitten selitys, kun rettiin katsoa fysikaalista puolta. Eli täältä löytyi tämmöinen salaojituksen toimintahäiriö noin puolella ongelmalohkoista.
salaituksen toimintahäiriö ei ollut ikään kuin yläkasvun loppu, tai me ei ole vielä kannattu aika löydetty niin. Ja sitten sekä hyväkasvuisilla että huonokasvun lohkoilla kaikista löytyi vettä hidastava kerros, eli kun kaadettiin vettä peltoa, ruvettiin mittaamaan sen ympäristö läpi, se löytyi kerros, johon se vesi pysähtyy ja vettää sen täysin. Ja nyt esimerkiksi tämmöisissä olosuhteissa, missä tulee 140 milliä vettä, niin voi arvata, miten liedoille käy siinä vaiheessa, kun niiden elinympäristö täyttyy vedelle. Ne tulee pittaa. Toivottavasti ne niinku selviisi. Mutta aika yleisiä ongelmia on just salaituksen toimintahäiriöt ja vettä hidastavat kerrokset. Ja myös niinku ongelmapellolla maanrakenne, kun sitä oli arviointiin pisteyttämällä, niin selvästi enemmän ongelmia. Niissä selvii lapiolla, katsoo mitä sieltä löytyy. Sitten yksi hyvä työväline. Oletteko sä katsonut Google Earthistä tai jostain muusta ilmakuvapalvelusta omia peltoja? Hyvä. Se on jotenkin nykyajan hienoimpia asioita, ilmaiset ilmakuvat. Niin tuossa on yksi Osmo-hankkeen koepelto. Viljelijä ilmoitti sen tähän hankkeeseen sen takia, että ilmakuva näytti tuolta. Se ei ole hirveän hyvässä kunnossa. Siellä oli elokuussa otettu ilmakuva. Siellä on isoja alueita, missä kevätviljaa ei ole kasvanut lainkaan. Ja sitten on tämmöinen yksi kohta, mikä on jäköjään keväällä kylmämättäkin sen takia, että se on ollut märkä. Tarvittiin miettiä, mikä peltoa vaivaa. Villien käsitys, jonka hän oli oppinut omalta isältään, oli se, että joskus 70-luvulla järjestettiin kyntökilpailut ja sen jälkeen se oli pilalla. Se on se ollut selitys, miksi tämä lukko ei toimi. Tarvittiin selvittämään ja ensinnäkin yksi hieno resurssi on biomassakartat. Toi ei näy, tuo Sentinel. On semmoinen palvelu kuin Sentinel Playground. Toimii vähän niin kuin Google Maps. Siinä voi kirjoittaa osoitteessa, että näkee biomassakartat. Päivittyy viiden päivän välein. Niin, toi kyseinen loppu vuonna 2015 toi satelliittikuva näyttää biomassassa täältä. Missä ei biomassassa ei ole lainkaan. Sitten tarvittiin penkomaan, niin sieltä löytyi sen lisäksi, että siellä oli järjestetty kyntökilpailut joskus 70-luvulla ja se on varmasti mennyt sinne piloille. Niin siellä oli laskuaukko tukossa tai kukassa. Sitten rakenne on tiivistä. Pelto on epätasainen, siellä on painanteita, mihin kertyy vettä. Liiroja oli vähän. Ville oli hyvin korkea rengaspaine traktorissa. Siellä oli liikaa magnesiumia maassa, vaikuttaa murukestävyyteen. Mangaanin puute, fosforin puute. Ja tosiaan maanrakenne oli tommonen. Siihen kylvettiin kuohkeutusretikkaa, joka syvällä paalujuurellaan kuohkaamaan vaivan kukkamullan omaiseksi. Paitsi jossa pelto on aivan brutaalissa kunnossa, jolloin se kasvattaa juuret tuohon maan päälle, etsii lähimmän halkeaman ja kasvaa sitä alaspäin, tekee 90 asteen mutkan ja ehtii seuraava halkeaman. Eli se oli mukava yllätys, ei toiminut. Sitten lähdettiin korjaamaan sitä. Laskua korjattiin, pelto jankkuroitiin, sanottiin välikassi toiselle puolelle kuohkeutusretikka, toiselle puolelle virna. Kuohkeutusretikka puolta ei jankkuroitu. Sitten laitettiin kipsiä ja kananlantaa. Yritettiin korjata vähän niin kuin haulikolla kaikkia ongelmia. Ja tulos oli sitten tämä. Eli tässä on tämän vuoden keväältä. Sen kylvettiin syysvehnää sitten. Eli käsittelyssä oli muokkausretikka, kipsi ja syysvehnä. Niin pellossa on pintakerros tämmönen, sen alta alkaa tämmönen massiivinen, erittäin tiivis sali. Sitten on tää puoli, missä laitettiin ruisvirnaa sinne ja jankkuroitiin se pelto, tässä kummassa siis lapion syvyysmaata. Niin muruista kerrosta on tosi paljon enemmän. Ja toi alkaa vaikuttaa ihan kohtuullisesti toi rakenne. Tuolla oli edelleen tiivistä sitten jankkuroitin kerroksen alapuolella. Mutta korjaantuminen oli aika nopeeta. Ja todettiin tää toisillakin lohkoilla. Tässä oli syysvehnä sitten toisella ongelmalohkolla, jossa ei aiemmin ollut syysviljoja viljelty, koska ne ei kuolleet siellä. Eli meillä oli ei-jankkuroitu puoli syysvehnässä. Harveni talven aikana aika pahasti. Jankkuroitu puoli kasvoi tosi hienosti. Maanrakenteessa valtava ero. Aika nopea korjaus toimenpide sinänsä. Onko tässä tehdä sen johtopäätöksen, että jankkurointi ratkoo kaikki ongelmat? Ei välttämättä, koska se mitä tässä nyt alussa jätetään kertomatta, niin on se, että tuolla kyseisellä lohkolla se oikea ongelma
löytyi sen lohkon yläpuolelta. Sieltä pelattiin niskaojat, saatiin ulkopuoliset valuma-alueet tulevat vedet ohjattua pois. Ja sitten kun vaikutteet peltoon edelleenkin märkä, niin sitten lähdettiin kaivamaan sieltä koko ojaa auki. Ja sitten tarinan hauska juttu tulee tässä, että se koko oja ei löytynyt. Piirustusten mukaan siitä piti mennä koko oja. Tuossa oli tie, ja koko oja piti mennä tuolta tuon yläpuolisen lohkon vesien piti tullut tähän koko ajan mennä tuosta läpi. Sitten ruvettiin kaivaa sitä koko ajan löytynyt millään. Sitten ruvettiin seuraamaan sitä salaojaa ja huomattiin, että se koko ajan loppui tästä 20 metriä alaspäin. Sitten että okei, mihin tämän yläpuolisen lohkon vedet sitten on menossa? Taas perimätiedon mukaan ei mitään hajua, että missään olisi mitään laskuaukkoa. Laskuaukko löytyi, sitten se oli muutettu suunnitelmaa. Silloin laskuaukko oli viety tuonne reunaojaan ja se oli ollut sitten sellaisen ojan pohjan alapuolella. Joka aiheutti sen, että yläpuolisen lohkon kaikki vedet tuli tuohon ja tulppautui ja sitten ne kasteli tämän pellon tästä, kun ne ei oikein muuallekaan päässyt. Karinan opetus. Perusasiat kuntuu ensin. Mutta oikeastaan siihen mä opettaisinkin esitykseni, eli miten ihmiset tunnistaa maan hyvän kasvukunnan, niin ensimmäinen asia se, että laitetaan perustukset. Niskaojat, kondikseen, ulkopuoliset vedet ei pääse pellolle. Laskuaukot etsii, ne varmistaa, että ne toimii. Pinnanmuodot suunnilleen kohdalleen, että vesi ei pääse keskittyä mihinkään yksittäisen kohtaan. Kalkitus sille, että ollaan suunnilleen tyydyttävä tasolla. Ja sen jälkeen, jos pellossa ei ole mitään rikki, niin sen pitäisi toimia tosi hyvin. Senkin voidaan katsoa, että kaikki ongelmat, mitä näkyy, niin osa sitten voidaan olla korjaamaan. Sitten sen jälkeen pellolle kuoppatesti lapiolla. Ja sitten mä suosittelen kovasti myös hörpytestiä, joka on siis se, että kaataan noin puoli litraa vettä maana, odottaa hetkisen ja katsoa, mihin se vesi menee. Erot on aivan valtavia tosiaan lohkojen välillä, joissain pellolla se vesi levii vaakasuunnassa. Ei voi ryhtää, toisessa se menee ristin läpi, kolmannessa löytyy kevyt nokkausantura 5 sentistä ja niin poispäin. Tarkoitus on saada vesitalous toimimaan rakennuskuntoon. Katsoa, että siellä on vieroja, juuret kasvaa hyvin, niin tässä vaiheessa mulla on jo aika pitkä. Ja sitten kohdistaa ne korjaavat toimenpiteet siihen syihin eikä seurauksiin. Ja siinä tämmöinen ihan yksinkertainen työkalu, se tulee vaan kyselemään, että miksi. Niin